Siis se, että tuommoinen tietynlainen melodinen kauneuden ihannointi elää voimakkaasti rockmusiikin puolella. Ja me haluttiin tietenkin ravisuttaa hivenen verran myös tätä klassista maailmaa, joka nykyään on vallalla, jossa ehkä vähän vähemmän uskalletaan tuoda sitä sen takia, että se on niin kuin tavallaan tehty jo kauan aikaa sitten. Mutta meille tekijöinä taas kiehtovinta oli se, että me ollaan tietysti myös vapaana kaikesta sellaisesta, niin kuin, mitä oletetaan tai odotetaan ihmisten tekevän nykypäivänä. Ja sen takia me saatiin tuotua tähän niin paljon erilaisia elementtejä ja häpeilemättömästi käyttää kaikkea sitä semmoista. Kaikki meidän sävellys, mitä me ollaan tehty Apokalyptikassakin, on pääosin hyvin melodista. Vaikka se on rajua ja repivää ja voi olla väkivaltaistakin, mutta kyllä se niin kuin leimallisesti se on melodista musiikkia. Ja melodia on ehkä, en mä nyt tiedä voiko sanoa, että se on aliarvostettu tuossa modernissa klassisessa musiikissa, mutta jostain syystä sen merkitys koetaan aika mitättömäksi, kun kuuntelee uutta klassista musiikkia, joka ei tarkoita, että se olisi jotenkin huonoa. Se vaan on hyvin erityyppistä kuin mikä meidän ilmaisukieli on. Et sen takia ehkä me on sitä korostettu, että koska ehkä ihmisille voi tulla sellainen mielikuva, ja ihmiset tulee ennakkoasenteet, totta kai kaksi liskalettia tekee oopperaa, jotain hevareita tai jotain heviä, ja sitten ihminen, joka ei vaikka pidä perinteisestä hevimusiikki-ilmaisusta, voi ajatella, että en mä mene katsomaan sitä oopperaa, koska en mä halua mennä katsomaan mitään heviä. Niin sen takia ehkä me myös korostetaan sitä, että tämä ei ole heavy metal opera siinä merkityksessä, vaan tämä on ennen kaikkea niin kuin romanttinen, melodinen opera.